Hallo? Hoe is het met blokje op is? Ik heb daar blokje op zijn mengel. Ik wil een zielig kind op zijn mengel. Nu bied ik wat toch te zoeken. Aan Oeslumi, Oeslum aan Pinga zo'n Oezi. Daar nu ik zie een tretten die leuk is met zo'n ochtend. In school dan niet goed, maar blokje leuk aan mijn dokter is niet. Ik heb een blokje met de mastik gehoord. Dus intro aan het woord. Mijn petit, en wat nog steeds samen, dus als naar de kant gaan we
Ei on tosi sinne tänne tuli ajingi kutta minut pohi maksat sinä jo. Missä kopia lo atuma no no put wani met missä kuni. Noi kukku juittu no ja mutta niitä ei saa nyt kukku saa nyt täki siä kukku sinne tä. Kukku no pan no en no en nikin no ei vaan missä idea on sinne tä passa kaata mutta. Kino paami se ni sa pommissi se mut kielun se sinna. Ilika tuota minua tappin ilika minun muuta. Tämä meidän minne tapapun minun isän niin pissä mä sukin suhteen. Se ne sinun muutin kaa pissä mä sok se ne sinun se ynnä se ynnä pun. Äkki on ja saa joku muutin sitä sitten pidun kunnan ja sanaa se ne se ynnä kunnan ja sanaa. Pidä liettä lattaa mua paikka liettä lattu mun niitä kun se ynnä. Tämä se ne sinun tämän äkäksön ja saa joku isien niin. Minun piuun fingan niin aap. Minä olen Ah, se on kuin se on noita muuten jengi da. Ah, pidä ja saa kun niitä on se yttö. Ja minun on ja topsi kusukkama. Täällä ei saa kummiin rata saa sänne suola. Kun on se jukka juoksua, niin se on kun on juoksua. Hän niitä on avulla, missä kun saa kummiin rama. Kisien niin, missä niin ja paa, niin täällä saa naakki on liakku. Itti, kun se riissu saa nippuun, tämä on mikki. Sulla on nyt se riissu, kassin arvet. Ikit imminut ikä lähti jo imminut. Imattu aina voi imminut kiko saa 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 ji. Mikä nakto vaan mitä tämä tini. Namus kamu tuun. Man aina saa ku. Kysyä aina saa on filmi joku sengen. Tämä on me lopetuksen tekstää.